Stu on narsistinen ja limainen pukupelle, joka sattuu vastaamaan puhelimeen New Yorkin ytimessä ja yllättäen langan päässä on anonyymi ääni, joka tuntuu tietävän kaiken vastaaja elämästä, ja tästä käynnistyykin reaaliajassa etenevä kissa- ja hiirileikki, eli thrilleri Phone Booth vuodelta 2002. Tiivistunnelmaan ja lähes kokonaan yhteen lokaatioon sijoittuva elokuva elää paitsi kiinnostava ideansa, mutta myös pääosa tähti Colin Farrellin intensiivisen roolisuorituksen ansiosta, ja Phone Booth on niitä elokuvia, jotka sun on suorastaan pakko katsoa loppuun, ihan vain nähäksesi, miten tämä kaikki päättyy. Ohjaaja Joel Schumacher on saanut luotua elokuvan mukava hengestä tämän tunnelman, joka pysyy yllä koko 80 minuuttisen ajan, ja plussaa ropisee myös hauskasta, joskin ajoittaa vähän vanhentuneesta 2000-luvun alun visuaalisesta tyylistä, mutta on myös sanottava, että kokonaisuus jää käänteistä huolimatta lopulta hieman tasapaksuksi, ja lopputekstien pyörissä ei voi olla ajattelematta, että tässä ideassa olisi ollut potentiaalia vieläkin enempään. Käsikirjoituksen ajoittaisesta kompastelusta huolimatta Phone Booth on silti ehdottomasti plusmerkkinen tappaus, ja vaikkei sillä olekaan juuri uudelleenkatteluarvoa, kannattaisi katsoa edes kerran ihan vaan kekseliä asetelmansa ansiosta.